Sunnuntai 24. marraskuuta, armovuosi 2019. Ja toteamme, että tässä pikkuhiljaa kyseinen kuukausi kallistuu loppua kohti ja kohta päästään sitten odottelemaan joulua, ainakin mitä tulee tuommoiseen perinteiseen joulukalenterin avaamiseen, eli joulukuu vaihtuu ihan kohta puoliin. Mulla meni tämä sunnuntai-iltapäivä nyt täällä Oulun ortodoksien seurakunnan seurakuntakeskuksessa. Meillä juuri hetki sitten tuossa päättyi liturgia ja liturgian jälkeen sitten tulin tänne seurakuntakeskukseen, josta tämä kuva nyt on, ja ajattelin ottaa teidät mukaan tai sinut mukaan tähän pienelle kierrokselle. Mä vähän esittelen tätä meidän seurakuntakeskusta. Meillä on silloin tällöin pyhäpäivisin, liturgian jälkeen noin kello 12 suurin piirtein, kun meillä alkaa kirkkokahvit, tänään nyt niitä ei ollut poikkeuksellisesti, kun meillä lähti nimittäin muun muassa papistoa ja kanttoreita, niin tuonne kohti Valaamon luostaria, jossa alkaa nyt maanantaina, siis huomenna, Suomen ortodoksen kirkon kirkolliskokous, että lähti sinne istuntoon varten, kun täältä Oulusta on hieman Heinävedelle matkaa. Niin sen takia meillä nyt tämä kirkkokahvi sitten jäi tänään välistä. Mutta yleensä kun meillä kirkkokahvit tässä alkaa, niin suurin piirtein samoihin aikoihin puolen päivän maissa käynnistyy kirkossa, joka on siis tuolla selkäni takana oleva rakennus, joka nyt ei näy tähän, siellä alkaa eritrealaisten oma Jumalan palvelus, joka kuuluu sitten tähän, sanotaanko nyt, tuollaiseen orientaalisen kirkkoperheeseen. Jos et tiedä, mitä tämmöinen orientaalisuus on minkälaista ortodoksia eritrealaiset edustaa, niin googlaa. Nyt en jaksa lähteä selostamaan. Tästä videosta tulisi muuten aivan liian pitkä. Mutta se pointti tähän juttuun. Eli katsotaan vähän tätä seurakuntakeskusta. Tämä on tuossa 2000-luvun hetkonen 2000-luvun alun jälkeen rakennettu. Tästähän purettiin vanha seurakuntakeskus ja sitten tähän rakennettiin tämä uusi. Eli nyt mä oon tässä, tämä on niin sanottu seurakuntasali, eli tämä on näistä tiloista, fyysisistä kokoustiloista nyt kaikkien suurin. Ja tässä on, tämä jakautuu tämä sali siis kahteen osaan. Tuossa kun näkyy lamppu, niin lampusta kun mennään vähän niin kuin minusta taaksepäin, niin suurin piirtein tuossa kohti näet, kulkee tuommoinen jakolinja. Siinä on semmoinen haitariovisysteemi, eli tämän pystyy halutessaan jakamaan tämän tilan niin kuin kahtia. Ja tämä on tämmöinen iso laaja tila. Meillä on vilkas aktiivinen seurakunta täällä ja paljon väkeä käy, niin tarvitaan isot tilat. Katsotaanpa saadaanko näkymään, kun tämä on semmoinen matolaatikko, tämä kamera tässä kännykässä, niin tämä ei nimittäin ymmärrä. Muun muassa tässä ei ole semmoista hienoutta, että voisi lennossa kääntää niin kuin tämän kameran näyttämään takakameraa tai etukameraa, niin sitten täytyy pyörittää tälleen mekaanisesti. Eli kun ikkunasta katsomme ulos, niin siellä on, olemme siis kirkkopihalla. Siinä on Pyhän Kolminaisuuden katedraali, siellä me olimme palveluksessa ja seurakuntakeskus on siis tässä vieressä. Ja täällä seurakuntasalissa täällä on upeita ikoneita, meillä on siis varmaan Suomen ortodoksen kirkon parhaat
ikonimaalarit on täällä Oulussa ja erittäin pitkät perinteet. Aikanaan semmoinen japanilais-suomalainen, hyvin taitava ikonimaalari ja teologi kuin Petros Sasaki, senkin voitte googlettaa, niin avautuu asia paremmin, jos kiinnostaa. Niin hän täällä on pistänyt sitä ikonimaalausta sillä todella niin kuin hyvälle mallilleen jo tuossa 80-luvulla. Ja niitä peruja sitten on tämä tämmöinen erittäin taitava ikonimaalaus. Eli täällä on kaikki nämä ikonit. Näitä on todella täällä sitten paljon. Niin nämä on ihan kotikutoisia. Mistään näitä ei ole siis tuotu, vaan nämä on todella... todella oululaisten ikonimaalareiden tekemiä. Kurkistetaan tämmöinen pieni sightseeingkin tässä nyt näihin ikoneihin, mitä meillä täällä on. Ja sitten tässä seurakuntasalissa on tietysti kanttorin työskentelypiste on tuossa, piano. Eli yllätys, vaikka yleinen mielikuva on se, että ortodoksinen kanttori ja laulanta on yleensä vain pelkkää äänellä tapahtuvaa, eli musiikkivälineitä ei ole, niin se mielikuva on vain osittain totta siitä syystä, että kirkossa asia on juuri näin, että se kirkkolaulu toimii pelkästään ihmisäänien voimin, mutta sitten kun tullaan tänne kirkkosalin puolelle, niin kanttoripa saattaakin istahtaa tuohon pianon ääreen ja laulattaa sitten jotakin kivaa. Meillä on tässä sitten myöskin tämmöinen pieni niin kuin mini-alttari, jossa sitten tarvittaessa voi myöskin rukouspalveluksia toimittaa. Ja sitten on hyvät keittiötilat ja tätä seurakuntasalin tilaa muuten ihan tiedoksi, että jos joskus on jollakin ryhmällä tarvetta, niin näitähän vuokrataan sitten. Tässä on keittiö, no niin kuin tarjoulutila ja tuossa luukun takana sitten oikein kunnon moderni hieno keittiö. Niin näitä tiloja siis vuokrataan, että jos on tarvetta, ja ihmiset näitä milloin mihinkin tapahtumiin, yhdistykset ja muut vuokraavat joulujuhliaan ja kokoontumisiaan ja luentojaan ja muita varten näitä juhlia. Okei, tässä oli siis seurakuntasali, ja sitten kun menemme seurakuntasalista ulos, niin tuossa on siis ulko-ovi, ja tuolla ulko-oven päässä siis näkyy kirkko. Ja sitten meillä on tämmöinen edistyksellinen seurakunta, että meillä on todella hyvä kirjasto. Tässä nyt kirjoista näkyy vaan todellakin ihan kirjaimellisesti vaan osa. Että näitä on sijoiteltu näitä kirjoja tänne. Meillä on tullut erittäin paljon vuosien varrella lahjoituksia, ja sitten meillä on tämmöinen hyvä siis lähinnä tietysti nyt ortodoksen kirkon elämää tai kristillisten kirkkojen elämää koskettava kirjasto. Näitä voi kuka tahansa seurakuntalainen käydä sitten lainaamassa. Ja meillä on oma kirjastonhoitaja, joka todella mahtavasti pitää tätä hommaa kasassa. Homma toimii hienosti, ja niin kuin sanottu, niin tuossa näkyy vain osa tuosta kirjastoa, että niitä kirjojahan on sitten myöskin muualla. Kanttorin työhuone on tuossa. Tämä oli ennen muinoin kerhosalina. Mäkin olen tuossa raamattopiiriä joskus pitänyt ja jotain keskusteluryhmää ja muuta. Mutta nyt se on kanttorin työhuoneena. Ja sitten täällä on naulakkotilat, ja naulakkotilan tuolta päästä tuolta pääsee siis keittiöön. Ja sitten meillä on täällä tämmöinen pitkä käytävä, ja käytävän varrella on tietystikin on WC ja invatilaat, ja sitten täällä on tämmöinen iso kerhohuone, joka siinä on kanssa tuo sama niin kuin tuolla isossa salissa, niin tuo mitenkäs tätä nyt sitten näytettäisiin tuolla noin. Kulkee tuo jakosysteemi, eli tämä huone voi halutessa sitten haitarijärjestelmällä jakaa kahteen osaan. Ja tässä on tämmöinen lastenosasto. Siinä on
lasten leikkikaluja ja muita tuolla ja ikoneita on. Ja tässä liturgia-aikana, jumalanpalveluksen aikana, siis sunnuntai-aamuisin on usein semmoinen lasten kirkkokerho, että lapset tulee tähän ja sitten tietyssä vaiheessa jumalanpalvelusta, niin he tulee sitten tuonne kirkkoon yhdessä meidän aikuisten kanssa ja osallistuvat ehtoolliselle ja tällä tavalla sitten lapset niin kuin oppii vähitellen siihen kirkkoelämään ja ei käy liian raskaaksi se alusta loppuun asti olla jumalanpalvelukset. Aikuiset kyllä jaksaa eri tavalla, mutta lapsilla se tilanne on tietysti vähän toisenlainen ja tämä otetaan kirkkoelämässä huomioon. Meillä on ahkeria, kivoja tätejä, jotka tätä kirkkokerhoa pyörittää sitten. Ja täällä, itse asiassa mä oon nyt täällä sitten tänään sunnuntaina, kun mä tätä eritreilaisten vartiovuoroa pidän. Siis käytännössähän tämä ei nyt tarkoita mitään, eihän he tarvii vartiointia sen kummemmin. He toimittaa oman riituksensa mukaisen Jumalan palveluksen ja niin poispäin, että me annetaan vain tilat seurakuntana, mutta ihan siitä syystä, että jos sattuu jotakin, niin on niin kuin omaa kantaväkeä, joka tietää systeemit ja asiat ja jolloin avaimet ja muuta, niin sen takia sitten tarvitaan tämmöistä jonkunlaista päivystystä. Ja itse asiassa minun yhden päivystysvuoron aikana sattuikin, kun eritreilaiset ystävämme olivat tuolla kirkossa toimittamassa palvelusta, niin he suitsutti oikein kunnolla, siis todella niin, että koko kirkko oli savussa. Ja kun kirkkorakennuksessamme on paloturvallisuussääntöjen mukaiset palohälytysjärjestelmät, niin ne on säädetty tietylle tasolle, että ne ei ihan pienestä niin kuin suitsutussavuista kyllä niin kuin lähde päälle, mutta he savutti kyllä oikein todella kunnolla niin, että kun istuskelin täällä, niin yhtäkkiä lävähti palohälytykset käyntiin ja sitten olikin mielenkiintoinen tilanne, koska se hälytysääni oli aivan hirvittävä ja hetken päästä meillä oli tämä pihamaa siis täynnä paloautoja ja palomiehiä, kypärät päässä pyörivät tässä ja no eihän täällä mitään ollut. Ja jos tämmöistä vartiointia tässä, tai partiointia, miksi tätä sanoo, niin päivystämistä ei olisi ollut, niin siinä olisi luultavasti varmaan tullut eritrealaisella hätää ja palomiehellä hätää ja kaikilla vähän hätää, että mikä tämä homman nimi on. Eli siinä mielessä oli hyvä, että olin täällä, niin saatiin asia sitten setvittyä. Että näin. Sitten meillä on semmoinen jännä juttu, tämänpä muuten paljastan, tätä en tiedä luultavasti varmaan monet ortodoksitkaan, mutta ennen sitä sanonpa muuten vielä nyt muistaessani, että jos joku nyt oululainen ortodoksi katselee tätä videota, ja, niin meillä olisi nimittäin nyt paikkaa auki tässä, siis ei mitään palkattua paikkaa eikä muuta, vaan tämmöistä vapaaehtoishommaa, että tässä on, yritetään seurakuntaa nyt kasata sellainen pieni ryhmä meitä päivystäjiä, jotka voidaan silloin tällöin päivystää. Eli kun eritreilaiset ystävämme toimittaa tuossa palvelusta, niin päivystetään sillä tavalla, että ollaan niin kuin läsnä, että jos jotakin tarvitaan ja tulee jotakin, niin täällä on joku ihminen, joka sitten tietää, miten toimia. Niin siihen tarvittaisiin siihen rinkiin muutamia ihmisiä, että jos meitä on vaikka 5 ihmistä siinä ringissä, niin se päivystysvuoro ei kovin usein iske. Että nyt käytännössä on niin, että on seurakunnan työntekijät ja sitten minä, jotka tätä päivystyshommaa tekee. Niin jos saat piston sydämeen, niin ota vaikka minuun vaikka Messengerin kautta yhteyksiä, niin jutellaan asiasta ja voidaan sitten katsoa, että jos tulisi vaikka tähän rinkkiin mukaan. Tämä ei mikään ylitse pääsemätön juttu ole, että tämä on pääsääntöisesti noin kello 12 kello 15 sunnuntaisin semmoinen jakso. Ja
täällä voi sitten, niin kuin minäkin, niin keittelin kahvia ja istuskelen tässä. Ja nyt otin tällä kertaa luettavaksi, tässä on edesmenneen Risto Santalan kirja Kristus Uudessa testamentissa, jossa hän valottaa niin kuin muun muassa rabbinistisen kirjallisuuden kautta, että miten muun muassa rabit ymmärtää Messiaan, Messiaan löytyvän niin vanhan kuin Uuden testamentin puolelta. Ja tämä kirja on useampi osainen, että tässä on nyt tämä Uuden testamentin osuus, ja hän muun muassa tässä kirjoittelee siitä, kun hän on Uuden testamentin puolelta tehnyt tutkimusta ja sitten rabbien kanssa silloin aikanaan kävi Israelissa, kun hän asui vuosikymmenet siis Israelissa ja opiskeli hebrealaisessa yliopistossa ja niin edespäin, oli siis luterilaisen kirkon rovasti, niin todella niin kuin tiesi asioista, niin hän sitten avaa niitä kysymyksiä tuossa kirjassa, niin sitä lueskeli. Eli täällä useimmiten voi lueskella, tai sitten tuolta, niin kuin mä monta kertaa tein, niin tuo kirjasto, minkä näytin, niin tämän mä nyt otin kotoa mukaan, kun mulla on tämä kirjan lukeminen kesken, niin ajattelin, että jatkan sitä täällä, mutta monesti mä en ota mitään mukaan, että mä tuolta kirjastosta nappaan jonkun mielenkiintoisen kirjan, lueskelen sitä, ja sitten kun päivystys loppuu, niin vien sen takaisin kirjastoon. Että ja voi tosiaan kahvia keitellä tai ottaa eväitä matkaa, että täältähän löytyy sitten mikroaaltouunia ja muuta. Eli tämmöinen pieni mainospuhe. Mutta se lunastan tämän lupauksen. Eli kun äsken sanoin, että näytän jotakin sellaista, mitä harva ortodoksikaan tietää, tai ainakin jos tietää, niin ei ole nähnyt. Nimittäin tässä kerhohuoneessa, niin tässä kokoontuu myöskin, niin semmoinen posliinikerho on jo käsittääkseni kai jo, en uskallut sanoa, että vuosikymmenet, mutta varmaan ehkä vuosikymmenten ajan on kokoontunut. Ja nyt kun tämä uusi seurakuntakeskus rakennettiin, niin se otettiin huomioon tämä posliinikerhon olemassaolo. Annais valoa, niin näkyy. Niin täällä on nimittäin, tätä varmaan harva tietääkään, niin tämä häkkyrä tuossa. Niin siinä on nimittäin posliinin polttouuni, että kun ne työnsä saavat tehtyä, niin sitten täällä poltetaan ne. Ja täällähän on posliinikerhon sitten säilytystilat, että täältä löytyy, ne tekee tosi nättiä kaikkia astioita ja kuppeja ja muuta tämmöistä kivaa hilipetööriä sitten täällä. Tuolla on kanssa noita, mitä kaikkia ne tekevät. Ja täällä on sitten noita lasten tarvikkeita ja erilaisten kerhojen tämmöistä säilytystilaa tässä niin kuin muuten. Näin. Mäkin vedän täällä silleen harvakseen silloin tällöin, niin mä oon täällä vuodesta 2006 lähtien, eli aika pitkän pätkän, niin on täällä vetänyt muun muassa raamattupiiriä, ja isä Raimo Kiskinen hän sen aikanaan laittoi alulle, terveisiä isä Raimolle, jos sattuu tätä videota katsomaan, ja sitten Raimo sitten pyyteli, että voisinko mä sitä jatkaa sitä piiriä, ja sitten niiltä jäljiltä mä vuodesta 2006 sitä raamattupiiriä pyörittänyt täällä, ja sitten on kirkkoherra pyysi tuossa joitakin vuosia sitten mua tuommoisia jälkiopetusryhmiä vetämään. Et kun meillä koko ajan kirkkoon liittyy väkeä ja he käy tämmöisen katekumeniryhmään, niin sitten katekumeniryhmän jälkeen niin väkeä sitten opetetaan sillä lailla, että se ei niin kuin lopu se kirkollinen yhteys siihen katekumeniryhmään, vaan että voisi sitten sen jälkeenkin niin kuin se kirkkoon integroituminen syventyä ja jatkua, niin mä oon sitten ollut sen jälkiopetusryhmissä vastuunkantajana. Ne on
pyörinyt kahdellakin eri nimellä. Toinen oli, ensin oli maistakaa ja katsokaa, kuinka Herra on hyvä. Ja itse asiassa, jos sillä nimellä etsit YouTubesta sen nimistä kanavaa, siis maistakaa ja katsokaa, kuinka Herra on hyvä, niin siellä löytyy näitä sekä minun että muiden pitämiä opetuksia sitten tässä opetusryhmässä. Ja tämä samainen ryhmä nyt sitten vaan muutti niin kuin nimeänsä. Se on nykyisin sitten semmoinen kuin Tietraditioon ryhmä. Se vaihdettiin vähän niin kuin erotukseksi siitä, että tuota maistakaa ryhmää mä vedin yksin, mutta tuota Tietraditioon ryhmää, niin itse asiassa minä itse pyysin apua vähän papilta, että kun aika lailla yksi on joutunut painimaan sen ryhmän kanssa, että jos saisi vähän pappisvetoapua siihen, niin nyt me sitten isä Tuukka Rantasen kanssa sitä ryhmää vedetään kahteen Pekkaan. Ja nyt siinä on ollut sitten, kun mä olen tätä Jeesuksen rukousasiaa siinä opeteltu ja opiskeltu, niin siinä on myöskin sitten lukija Reijo Kinnunen, terveisiä hänelle, jos katsoo tätä, niin sitten kolmantena opetusvastuussa siinä, että tässä tämän sektorin tiimoilta, niin tämmöisissä projekteissa on ollut varsin pitkän tovin matkassa mukana. Jepulis, jatketaan kierrosta. Eli tässä oli siis kerhohuone ja tuolla oli oven takana siis se uuni, jolla näitä posliinihommia tehtiin. Nyt tullaan takaisin tänne käytävälle, mistä äsken tultiin, tuolla selkäni takana siis käytävän. Tuolla päässä on ne kirjastot ja tämä kirjasto ja sitten se seurakuntasali. Ja täällä on tämmöiset hienot kivat ikonit. Näitä mä monesti muuten pidän, niin kuin nytkin on tässä, niin tämä ovi on auki tuonne kerhohuoneeseen, niin mä saatan joskus ihan tuossa pitkäni oven suussa istua penkillä ja katsoa näitä ikoneita, kun musta näissä on jotakin niin hienoa näissä ikoneissa. Siinä on pyhä arkkienkeli Mikael, jos ette häntä tunne, niin siinä hän on. Ja sitten tässä on, miten tämä nyt saisi näkymiin, näin. Siinä on Anna Peson niminen ikoni. Voisiko nyt sitten kääntää sitten lepääminen tai mikä siinä olisi se hyvä käännös. Mutta se muutamiin psalmi- ja profeettateksteihin liittyy, missä siis puhutaan vanhaikäisestä, viitaten siis Jumalan itseensä, joka aina valvoo, hän levätessäänkin valvoo, hän ei koskaan torku eikä nuku. Ja tällä ikonilla on myöskin tämmöinen suomenkielinen nimi kuin Aina valvova Kristus ja Aina valvova silmä ja mitä hän näitä nyt oli. Niin siinä on sitten Kristus lapsen hahmosta ja hänen äitinsä Maria tässä ikonissa. Ja kun tuo ikonin nimi on siis tämä Aina valvova Kristus, niin jotenkin tuntuu niin mahtavalta, että vaikka itse ei aina niin jaksaisikaan hengellisessä mielessä valvoa ja näin, niin Jumala valvoo ja hän ei torku eikä nuku ja on tasan satasella kartalla, mitä maailmalla tapahtuu, vaikka meillä monesti ihmispolosilla on pallo hukassa. No niin, ikonien vieressä sitten täällä on ovi. Ja tähän oveen mulla ei olekaan sitten avainten valtaa, eikä tarvii ollakaan. Täällä oven takana on nimittäin kirkkoherran virasto. Ja siellä pääsääntöisesti työskentelee sitten kirkkoherran viraston kanslisti. Ja sitten silloin pappien työhuoneet on siinä, että kirkkoherran huone ja kakkospapihuone ja heidän sosiaaliset tilansa ja näin. Eli tämmöinen on tämä meidän seurakuntakeskus, tämmöinen ei nyt voi sanoa ihan pienikään, mutta sanotaanko tuommoinen nyt
keskikokoinen, ihan toimiva näppärä systeemi. Tähän hän aikanaan yritettiin rakentaa, siis näin minä olen ymmärtänyt, että kaksikerroksista rakennusta, että saataisiin niin kuin toimitiloja sitten vähän niin kuin pitemmässä resursseissa käyttöön enempi, mutta Oulun kaupunki ei kaavoitusasioiden vuoksi sitten voinut sellaista myöntää, joka tuntuu nyt jälkikäteen ajatellen aivan käsittämättömän mielivaltaiselta ratkaisulta, vaikka voin sanoa, että asia ei mulle mitenkään kuulu, mutta katsokaapas nimittäin. Me emme siis saaneet, seurakunnalle ilmoitettiin, että tämän seurakuntakeskuksen, missä nyt siis seison, niin se ei saa ylittää, katsotaan, kun mä näkymin, kirkon harjakaton korkeutta. Ja sillehän tämä nyt on rakennettukin. Mutta kas vain, kun mentiin pikkusen matkaa vuosia eteenpäin, kun seurakuntakeskus saatiin valmiiksi, niin seurakuntakeskuksen viereiselle tontille rakennettiin kerrostalo, joka siis ylittää sitten kaiken tämän harjakattohommat ja muut, niin jotenkin tätä logiikkaa ei aina ihan niin kuin ymmärrä, mutta näillä mennään. Tämmöinen pieni sunnuntaikierros. Nyt mä ajattelin lähteä Risto Santalan ääreen ja juomaan kupillisen kahvia. Ja sunnuntaipäivä menee silleen. Mä veikkaisin, että varmaan tuossa ehkä kello 15 pinnassa, toi eritrealaiset saa toimitettua palveluksensa, niin. Se sitten tämä herra pääsee kotiin. Mutta hei, mulla on vielä jokunen minuutti aikaa tässä, niin tehdäänpä semmoinen pieni kierros vielä. Käydään tuolla kirkossa. Kurkataan, miltä siellä se eritrealaisten juttu näyttää. Ihan vaan hetken aikaa. Emme häiritse heitä millään tavalla, mutta katsotaan. Onhan mulla avaimet matkassa, on. Pääsin sisään takaisin. Meillähän on tullut muuten tänään sunnuntaina täällä lunta oikein kunnolla. Nyt se on lakannut, mutta ei tästä kauan aukku. Ehkä vartin verran, niin lunta tuli todella lujaa ja sitä tuli koko aamupäivän ajan. Niin katokas nyt. Seurakuntakeskus on tuossa, korkeus on tuo. Tämä taas kuinka vaan. Kirkko. Ja sitten. Siellä on se uusin tekele, eli kerrostalo, joka siis sitten dominoi koko tätä systeemiä. Nyt ymmärrätte ehkä sen logiikan, mitä tässä yritin äsken epätoivovallassa selittää. Nyt mennään kirkkoon.
siellä oli just alkamassa palvelus. Tämä tietää aika pitkää iltapäivää ilmeisesti, koska kello on 12.35. 35 minuuttia myöhässä näköjään aloittavat palvelusta. Siellä just kun mentiin sisälle, niin siellä toimittava väki oli odottamassa siinä menoa tuonne kirkkosaliin. Mutta ehkä saatte pienen viipaleen käsitystä, että mitä siellä, mikä oli meininki. No, hirmu kivaa väkeä, tosi mukavia ihmisiä. Katsokaapas tuolla. Siellä on väkeä menossa kirkko lastenrattaiden kanssa. On erittäin lapsirikasta väkeä, paljon porukkaa. Oikein kivoja ihmisiä ovat kerrassa. No niin, nyt Santala Risto kutsuu. Ja kirjahan oli siis tämä. Ja sen lisäksi kutsuu myöskin. Ja kahvia ja tälleen. Hyvää sunnuntai-päivää sulle. Siunausta sinne tämän päivän töihin ja toimiin, mitä ikinä sitten teetkin. Tai onko sulla tänään lepopäivä tai muuta, niin kaikkeen siihen taivaan esken suurta lepoa ja hyvyyttä ja lämpöä. Raportointi päättyy tähän. 32 minuuttia ja 23 sekuntia on näyttää tähän mennessä menneen tätä. Ei suinkaan synkkäyksen puhelu, vaan jonkunlainen monologi. Meiltähän tämä käy. Heippa.